tosiaan muutin vieraspaikkakuntalaisena Turkuun ja mun muut kaverit jäi joko sitten toiselle välivuodelle tai pääsit opiskelemaan eri paikkakunnille, niin lähdin aika lailla yksin Turkuun, ettei oikein tuntenut muita ihmisiä täältä. Ja kyllä se niin kuin oli aika jännittävää tai semmoinen ehkä kuitenkin pieni semmoinen, että tutustuuko ihmisiin ja niin kuin miten sopeutuu ja semmoinen, niin kuin, mutta oli kuitenkin koko ajan semmoinen tosi hyvä viba ja semmoinen, niin kuin, että tämä on se niin kuin tuntui oikealta. Niin kyllä sitten kun koulu alkoi, niin olihan se jänskää. Mulla oli kans se, että mä tosiaan niin sain kämpän. Muutin tällaiseen ihan uuteen asuntoon, joka valmistui sit saman vuoden niin kuin syksyllä, kun mun koulu alkoi. Ja sitten tosiaan kun koulu alkoi, niin mulla ei siis ollut vielä mun nykyistä asuntoa, joka näyttää tältä. Tää on ihan hirveä sotkus nyt, mutta sitä se opiskelijaelämä on, et ei oikein ehdi siivota. Välttämättä tai sitten on valaiska. Mutta tosiaan olin solussa kuukauden. Se oli semmonen yksityisen kautta, että siellä ei ollut itse asiassa muita onneksi, mutta ei se silti ehkä ollut semmonen kiva kokemus. Mutta sitten pääsin kuukauden jälkeen muuttamaan sitten tänne kouluun, tai siis kämppään, koulun lähelle. Ja tosiaan niin kun muutin tänne, niin oli kyllä niin kuin jännittynyt fiilis ja mä tosiaan niin kuin ajattelin, että mä haluan hyvän kaveripohjan. Mä olin silloin tosiaan sinkkuna, kun muutin ja en halua ollenkaan löytää ketään nyt. Että mä haluan ehkä tutustua kavereihin, saada semmoisen niin kuin hyvän, että jos on niin kuin myöhemmin jotain niin kuin säpinä jonkun äijän kanssa, niin sit on niin kuin kaverit, jotka tukee. Ja niin ei siinä sitten, kun heti ensimmäisenä koulupäivänä, niin koulu alkoi ja tutustuin sitten mun nykyiseen poikaystävään. Että näin se elämä heittelee. Tutustuttiin ja sitten alettiinkin hengailemaan ihan hirveästi yhdessä ja sitten 4 kuukauden jälkeen sitten virallistettiin, että aletaan seurustelemaan ja en kyllä tiedä, että en tiedä mitä me tekisin ilman häntä. Et hän on ollut kyllä niinku tukiverkostoa. Täällä on totta kai muitakin kavereita tullut jo tänne muuttaessa, mutta hän on niinku ihan huikee, että on ollut niin ihana vuosi kyllä, että eka vuosi koulua ja alkanut ihana toka. Et en olisi ikinä uskonut kyllä, että tälleen käykö tänne muuttaa, mutta näin siinä vaan kävi ja nyt ollaan yhdessä ja Turku on kyllä valloittanut mun sydämen ihan completely.